Nyt on 7. sunnuntai helluntaista ja keskellä kesää tämän sunnuntain aihe on rakkauden laki. Ja tämän sunnuntain evankeliumi on Matteuksen luvussa 5, jakeet 20-30. Jeesus sanoi, minä sanon teille, ellette te noudata Jumalan tahtoa paljon paremmin kuin lainopettajat ja fariseukset, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Teille on opetettu tämä isille annettu käsky, älä tapa, se joka tappaa on ansainnut oikeuden tuomio. Mutta minä sanon teille, jokainen joka on vihoissaan veljelleen on ansainnut oikeuden tuomio. Samoin jokainen, joka sanoo veljelleen, senkin hölmö on ansainnut suuren neuvoston tuomio. Ja se, joka sanoo sinä hullu, on ansainnut helvetin tule. Jos siis olet viemässä uhrilahjasi alttarille ja siinä muistat, että veljellesi on jotain sinua vastaan, niin jätä lahjasi alttarin eteen ja käy ensin sopimassa veljesi kanssa. Mene sitten vasta antamaan lahjasi. Tarjoa vastapuolellesi sovintoa jo silloin, kun vielä olet hänen kanssaan matkalla oikeuteen. Muuten hän saattaa luovuttaa sinut tuomarille ja tuomarivartijalle ja niin sinut teljetään vankilaan. Usko minua, siltä sinä et pääse ennen kuin olet maksanut kaiken viimeistä kolikkoa myöten. Teille on opetettu tämä käsky, älä tee aviorikosta, mutta minä sanon teille, joka katsoo naista niin, että alkaa himota häntä, on sydämessä jo tehnyt aviorikoksen hänen kanssaan. Jos oikea silmäsi viettelee sinua, repäise siirti ja heitä pois. Onhan sinulle parempi, että menetät vain yhden osan ruumiistasi, niin että koko ruumiisi joutuu helvettiin. Ja jos oikea kätesi viettelee sinua, hakkaa se poikki ja heitä pois. Onhan sinulle parempi, että menetät vain yhden jäsenen, kuin että koko ruumiisi joutuu helvettiin. Tässä on aika kovaa tekstiä Jeesukselta siitä Jumalan tahdon noudattamisesta ja rakkaudesta, rakkauden laista. Ja Jeesus vetää varmasti tämän tekstin aika rankasti sen tähden, että me ymmärretään, että missä meidän elämässä on kysymys. Mikä pitää olla ytimenä meidän elämässä. Ja totta kai Jeesus vetää tämän jutun sillä lailla, että me ei voida täyttää näitä käskyjä. Me ollaan jokainen joskus sanottu sinä hullu ja rikottu näitä asioita vastaan, mitä tässä on. Ja Jeesuksen tahto on sanoa, että me ei pystytä tätä Jumalan lakia toteuttamaan kuitenkaan ja sen kautta pääsemään taivaaseen. Mutta me ollaan armon alla, me ollaan anteeksi antamuksen alla. Ja me ollaan sillä tiellä, jossa meidän tehtävä on opetella ristin sanomaa. Eli ristin sanomaa yksinkertaisuudessa jälleen on se, että mulla on suhde kunnossa ylöspäin ja mulla on suhde kunnossa sivulle päin. Eli mulla on suhde kunnossa Jumalaan päin ja mulla on suhde kunnossa niihin ihmisiin, jotka on mun ympärillä. Ja tämä on se meidän elämän harjoittelukenttä. Ja tähän Jumala kutsuu. Olen usein opettanut, että Pyhän Hengen työtä on se, että Jeesus sanoo, että tulkaa minun luokseni kaikki työ ja kuormia uuvuttamat, niin minä annan teille levon. Ja sitten hän sanoo, että menkää ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Ja se tekeminen syvimmillään on sitä, että me eletään ristin sanomassa. Me levätään ristin sanoman päällä ja risti on selkeästi meillä sydämessä. Eli meillä on suhde Jumalaan, meillä on suhde lähimmäisiin kunnossa. Ja sitä kautta myös se heijastelee asiaa syvimmiltään, joka on meidän sydämessä. Eli onko mulla suhde itseeni kunnossa? Elänkö mä itseni kanssa sovituksessa? Pystynkö mä rakastamaan itseäni? Hirveän vaikea rakastaa lähimmäisiä, olla lähimmäisille hyvä, heijastaa heille Jumalan rakkautta, ellei itse pysty rakastamaan itseään. Ja usein meidän tärkein tehtävä onkin lähteä siitä ylhäälle päin menevästä suhteesta ja siitä, että me tullaan sinne ristin keskiöön, jossa minä olen ristiin naulittuna ja jossa on se suhde. Eli minä olen siellä keskellä Kristuksen tähden armahdettuna ja mä joudun miettimään sitä, että osaanko mä rakastaa itseäni niin kuin Jumala on rakastanut mua. Ja sen kautta mä pystyn rakastamaan muita ihmisiä. Ja tätä on rakkauden laki. Mitä
elämää olen elänyt eteenpäin, niin sitä enemmän. Joskus mä oon ajatellut niin, että joo, totta kai Jumalaa ja kiihkeästi mä rakastan Jumalaa ja mä hampaa tirvessä rakastan kaikkia ihmisiä, mutta mitä enemmän mä menen eteenpäin, niin sitä enemmän mä tullut siihen tulokseen, että mun pitää opetella rakastamaan ja armahtamaan ensin itseäni ja sitä kautta mä pystyn rakastamaan ja armahtamaan muita ihmisiä. Siinä rakkauden laissa on kysymys.